merkittävällä henkilökohtaisella panoksellaan seuraa ja samalla jättänyt jälkensä Torvapoikien historiaan. Tänään olemme täällä kunnioittamassa yhtä Suomen koripallon suurimmista legendoista. Ja minulla on kunnia toimikunnan ja Torvapoikien puolesta nimittää Greg Joyner Torvapoikien Hall of Fame jäseneksi. Että olette täällä kaikki, tai olemme yhdessä kunnioittamassa tätä tilaisuutta, ja täällä on myös Gregin vanhoja pelikavereita ja tiukkoja vastustajia. Myös sittari näkyy olevan myös katsomassa. Ja Gregin perhe ja myös valmennettavia matkan varrelta on täällä paikalla. Greg Joynerin nimi on synonyymi paitsi kovalle työmoraalille ja määrätietoiselle tekemiselle, myös ainutlaatuiselle pelisilmälle ja johtajuudelle, joka on jättänyt jälkensä suomalaisen koripallon historiaan. Greg pelasi urallaan häikäisevän 450 pääsarjaottelua, ja hänen vaikuttavat tilastonsa kertovat omaa kieltään hänen merkityksestään kentällä. 14 kauden aikana hän kirjoitti tilastoihin keskimäärin 14,8 pistettä ja 9,3 levypalloa ottelua kohden. Luvut, jotka puhuvat mestaritason tasaisuudesta ja myös periksi antamattomuudesta. Saavutusten lista on pitkä ja kunnioitusta herättävä. 3 Suomen mestaruutta topossa. 4 SM-hopeaa, joista 2 topossa. 1 SM-pronssi topossa. 4 cup-mestaruutta ja henkilökohtaisella tasolla vielä huikea 4 vuoden puolustuspelaajan palkintoa. Gregin uran värikäisen matkaa kuului 6 kautta topossa, mutta hän jätti jälkensä myös Pantereihin, Kotkaan, Honkaan, Namikaan ja Pekaan. Pelaajauden päätyttyä Greg siirtyi valmentamaan ja jatkoi antamistaan suomalaiselle koripallolle. Hänen pitkäjänteinen työnsä Torvapoikien junioreiden, erityisesti 87 syntyneiden poikien kanssa, jotka muuten kukittavat kohta ja jakavat palkinnot Gregin, tuotti upeita mestaruuksia ja kasvatti uuden sukupolven koripalloilijoita. Greg on aina välittänyt syvästi nuorista ja heidän tulevaisuudestaan. Valmennustyö myös Gregolan urheilijoissa ja elämän iskutussa on ollut myös